hirveä. Juomatestissä olisi Great Smoothie ja siinä on makuna mutsisherutus ja asai. No niin, sitten taas ne vatkataan ensin. Sieltä auki. Tämä tuoksahtaa jo vähän paremmalta. Kokilaa sitten maistuuko. Joo. Tämä on ihan hyvän makuista. Oikein hyvä ja muut siis erutusmaku. Joo, tätä voisi mielellään juoda vaikka useamminkin. No, tälle voisi arvosanaksi antaa 3,5/5. Ihan miellyttävän niin makuinen. Noin, oikein niin mukavaa päivää kaikille. Se on morjes.